Inderesin mallisalkku on oikeaa rahaa sijoittava osakesalkku, mikä sijoittaa Helsingin pörssiin. Luonnollisesti osakepoiminnat yleensä, niin myös mallisalkun tarkoitus on voittaa vertailuindeksi pitkällä aikavälillä, ja siitähän meillä on ihan erilaiset näytöt viimeisen reilu 10 vuoden ajalta. Mallisalkku on pitkäjänteen omistaja, se käy hyvin vähän kauppaa, joten totta kai me pyritään löytämään yhtiöitä, mitkä luo arvoa kestävästi pitkällä aikavälillä. Me tykätään yhtiöistä, millä on vahva kilpailuetu, osaava sitoutunut johto, kasvava liiketoiminta, ja mielellään me ostetaan tämmöisiä liiketoimintoja alle niiden käyvän arvon. Meidän suurimmat omistukset on tällä hetkellä Gute, Remedy, Talenom ja Revenio. Nämä on aika, voisi sanoa, mallisalkun näköisiä yhtiöitä kaikki. Näitä kaikki yhdistää se, että niillä on vahvat kilpailut, ne on hyvin johdettu, ne pystyy kumuloimaan arvoa pitkällä aikavälillä. Ja meidän tehtävänä omistajina on ollut käytännössä malttaa pysyä kyydissä. Mallisalkku on historiassa ollut hyvä löytämään näitä vahvan kilpailun yhtiöitä, mitkä on pystynyt luomaan arvoa pitkällä aikavälillä. Ja totta kai meillä on myös ollut malttia pitää näistä kiinni. Me ei olla lähdetty niitä saman tien myymään, kun osake on vähän noussut, vaan me ollaan annettu se ajan ja yhtiön tehdä työ meidän puolesta. Me ollaan maltettu pysyä kyydissä. Ja totta kai myös sitten erilaisissa kriisitilanteissa, missä me ollaan osattu pitää pää kylmänä eikä olla tehty mitään hölmöjä nopeita liikkeitä.